Morjesta! Biisien synty ja tekeminen ei ole mitään sellaista, että voisi vaan päättää, että nyt niitä alkaa tulee. Siinä on semmoinen hyvä flow-tila, mikä kannattaa tavoittaa, ja joskus se onnistuu, joskus se ei onnistu. Mutta tämä meidän viimeisin kappale, Swallowed by Clouds, on yksi esimerkki semmoinen, joka lähti ihan sointujen pohjalta pyörimään. Se on tosi vanha biisi. Se on edellisen bändin Moses Gunin kappale, jolle se ei oikeastaan missään vaiheessa ihan täysin istunut. Se oli semmoinen akkari-versio, sitten sitä koetettiin tehdä jonkinlainen runge-versio, ja se kyllä sinällään keikoilla toimi ihan hyvin, mutta oli se aikamoista meltoamista ja huutamista, vähän semmoinen pakotettu. Ja Duggar Brothersin kanssa niin se ei lähtenyt istumaan ihan alun perin meille. Mutta sitten päätettiin kuitenkin viedä se studioon, ja Teemu Aalto, meidän tuottaja, teki ihan älyttömän hyvää duunia. Mutta miten se biisi lähti alun perin syntymään, niin se lähti hyvin yksinkertaisten sointujen pohjalle. Eli siinä oli A-molli, E-molli, ja sitten oli C-duuri ja G. Ja oikeastaan siinä ne on. Mutta sitten se melodia lähti syntyä niiden sointujen pohjalle, ja siitä melodiasta, laulumelodiasta tuli sitten myös se kitaramelodia siihen. Eli se lähti pohjautumaan sitten siihen A-mollin pohjalle. Ja tosta tuli sitten myöhemmin se laulumelodia. Siinä oli kasassa sää, mutta sitten jokaiseen biisiin aina tarvitaan kertosää, ainakin meidän tapauksessa. Ja se kertosää itse asiassa tuli aika tyypilliset soinut, mutta yhdistettynä tuohon A-molliin, niin siirrytäänkin E-molliin, C ja G. Ja sitten tuli aika hauska twisti, kun se kertsi lähteekin ihan toisesta soinnusta. Eli ja palaa tuohon G-duuriin ja menee D-duuriin. When the night is closing in. Ja sitten and the breath of wind has gone. Pakko sanoa muuten sanoista. Nämä on me Tepposen Masan aivan loistavat kaihomielestä sanat, jotka sopii tällaiseen syksyyn aika hyvin. Mutta siinä se periaatteessa olikin. 2 erilaista sointukiertoa, eli sää, näin ja kertosää. Hyvät biisit on monesti aika yksinkertaisia. Jos lähtee puristamaan liikaa, niin niistä ei tule välttämättä kovin hyvää. Eli tässä on niin kuin yksinkertaisimmillaan, mitä ne biisit on. Ja toki tuottaja tekee sitten studiossa paljon. Ja tosi siistiä, että olette ottaneet tämän niin hyvin Spotifyssa ja YouTubessa vastaan. Se lämmittää tosi paljon. Ja mikä parasta, niin meillä on uusia myös tulossa. Mutta niistä sitten seuraavassa jaksossa.